Edellisessä dyynijaksossa näimme sankari Paulin nousun. Menetettyen isänsä sekä valtakuntansa, hän nousi kuin phoenix pohjasta, jalohaukka villiensä kera. Kukisti härät ja leijonat, ei nuo leijonat, vaan nämä leijonat, pois vallasta. Nai villinaisen otti petinsä toiselle puolelle prinsessan jalkavaimoksi, ja lopulta kruunasi itsensä universumin jumalakeisariksi. Nyt vapaana kahleistaan jumalakeisarimme Paul on valmis viemään rauhan uskontonsa lävitse aurinkokunnan. Ja he kaikki elivät onnellisiksi elämänsä loppuun saakka. Oh, oh, mikä vuosi 2020 todellakin oli. Kiina asetti maailmalle bioaseen, mutta johtajamme teeskentelevät, ettei Kiina ole mitään vastuuta asiasta. Hallitukset ympäri läntistä maailmaa ottivat ihmisten vapauden pois, ilman mitään vastarintaa, ja kaiken kruunuksi Kiina yritti valloittaa Amerikan. Oli vain, oli vain pakko päästä pakoon länsimaailman makivelialaisesta politiikkateatterista, Lukemalla avaruudessa tapahtuvasta makevellialaisesta politiikkateatterista. Dyynin messias on valitettavasti suuri pettymys edeltäjästään. Jatkossa tuntui lähes parodialta, mutta eikö maailmanpolitiikkakin kuulosta siltä tällä hetkellä? Ensiksi se alkaa tragediana muuttuen pikkuhiljaa farssiksi. Lukijat saavat taas heti tietää, ketkä ovat kirjan konnat sekä mitä he suunnittelevat. Sankarimme Paul käy läpi miltei tismalleen saman kiirastulen sekä selviytyy haasteesta. Tai ehkä ei sittenkään. Paul, tuo tähtiä valtava Jeesus, taitaa pikemminkin olla Allahin profeetta. Rautaisen nyrkkinsä alla hänen luoma rauhan uskonto vie 61 miljardia ihmistä Tuonelan porteille. Kirja esittää lukijalle seuraavan kysymyksen. Tuleeko avaruus Jeesus joustamaan näkemyksensä kanssa, vai pysyykö hän kiinni tarmokkaasti suunnitelmansa kanssa? Paul pysyy lujasti suunnitelmassaan kiinni, vaikka joutuu maksamaan siitä kalliin hinnan. Hieno asia uskonlahkoisissa on, ettei kuolema heille ole koskaan päämäärän loppu. Tarinan sankarina ja kansansa profeettana Paul vakuuttaa niin läheisimmilleen sekä lukijoille päättämänsä polun olleen paras tie valistamaan ihmiskunta kultaiseen polkuun. Ein Volk, ein Reich, ein Führer, keisari Paul on tullut pimeydestä säteilemään loistavaa valoaan kaikille. Koin kirjalle Frank Herbertin ollen kiinnostuneempi käsittelemään filosofisia sekä poliittisia aiheita kuin kertomaan puolensa vetävää tarinaa. Kirjan pääteemänä on selvästi johtajuus, varsinkin suurmiesten johtajuus. Maailmat muuttuvat suurten miesten myötä, Yleensä, kun puhumme hirveistä suurjohtajista, viittaamme joko Staliniin tai Hitleriin. Rehellisyyden nimissä olisi jo aika puhua avoimesti nykymaailman hirviöistä, kuten Angela Merkelistä tai Xi Jinpingistä, avoimemmin ja karkeammin. Eikä kukaan ihmettele, miten jopa Adolf Hitler ja hirveämpi Merkel on edelleen kansansa johtaja. Merkel on tuhonnut oma kotimaatansa ja kansaansa, mutta kukaan meistä ei nosta hälytysmerkkejä Saksaa vastaan. Naapurissamme Venäjällä Vladimir Putin on pitkään johtanut kansaansa, valloittanut maata itselleen ja saanut liittolaisia niin Ranskasta, Saksasta kuin Suomesta. Rapakon takaa löytää Donald Trumpin, joka on tuonut rauhansopimuksia Pohjois-Koreaan, Marokkoon, Bahraihin, Arabian ja Palestiinaan. Hassuhan on, että tuo suurmies saa niin monen eurooppalaisen veren kiehumaan, kun taas lähinaapurimme hirviöt eivät herätä minkäänlaisia tunnereaktioita. Ei edes silloin, kun he tuovat hallaa Suomen mantereelle. Jos Frank Herbert olisi elossa, hän esittäisi juuri samanlaisia kysymyksiä tänään kuin mitä hän esitti John F. Kennedyn aikana. Miksi me ihmiset haluamme seurata suurjohtaja ja annamme heille suuren taakan kannettavaksi, jotta he voisivat rakentaa huomisen maailmaa? Paul fiktionaalisena hahmona ainakin osaa suunnitella ja olla kärsivällisempi kun meidän jatkuvasti vaihtuvat yhden kauden ministerit vaikka kirjan teemana on esittää kultainen polku lukijalle kyseenalaistettavaksi, Paulin tarmollisuus ja itsevarmuus suunnitelmassa toteutukseen on niin henkilökohtainen ja vahva, että rupesin itsekin kannattamaan häntä. Näin lankesin ansaan, josta Herbert halusi lukijoitansa varoittaa. Herbert oli oman aikansa miehiä. Hän näki omin silmin maailmansodan kauhut. John F. Kennedyn petollisen karisman sekä Ronald Reaganin lempeyden. Haluan siirtää keskustelun pois dyynistä ja puhua maailmanhistorian myyteistä liittyen pyhiin kuninkaisiin. Saarna-videossani Vapaus tuntea olemaan oma itsensä totesin seuraavasti. Paljonko ajattelua tai mietintää tarvitaan demokratialle? Olemmeko liian tyhmiä demokratialle? Osaammeko ajatella poliittista historiaa tai poliittisen lakien monipuolisuutta, kuten sananvapaus tai vihapuhe? Onko demokratia vain ase saada meidät riitelemään keskenämme ja demokratia pitäisi korvata pyhillä kuninkailla? Olemme jättäneet taaksemme niin moraalin kuin henkisyyden rakentaessamme nykyistä maailmaamme. He, jotka olivat ennen yhteiskunnan hylkiöitä, ovat nyt edustamassa meidän etujamme maanjohtajina. Johtajamme ovat vain nukkeja, jotka eivät ajattele omaa napaansa pidemmälle. Materialistisia, itsekeskeisiä, korporaatioiden globohomoja. Malesian, Marokon, Taimaan sekä Jordanin kuninkaat ovat pitäneet hallituksiaan kurin alla, jotta heidän kaunit maansa eivät kärsisi liikoja koronapoliittisesta poikkeustilasta. Poikkeustilat, joiden päätarkoitus on vain riistää yksilön elinkeino-oikeus. Historian tunnella teille ei opetettu seuraavaa. Maailman historian kaameimmat tyrannit eivät koskaan tulleet jaloista verilinjoista, vaan joka ikinen kerta, joko vallankumouksen lapsena tai demokraattisesti valittuna. Vaikka kuninkaan kansa pelkäisi koronaa kuollakseen, niin kuninkaan ei koskaan täydy altistua massan tahtoon, vaan olla oma kansansa viisaampi ja parempi. Kuningas on kuin vankka puu, jonka lehdet ovat hänen kansansa. Kuninkaiden ei tarvitse miellyttää egoansa kansanrakkaudella tai hyväksynnällä. Kuninkaan pitää vain keskittyä työhönsä ja varmistaa kansalleen kultainen polko, Näin hänestä tulee legenda. Myytit ja legendat kertovat aina jaloista kuninkaista, joiden verilinja on pyhä ja heidän sydämensä kultaakin arvokkaampi. Kaukaiset muistot, jotka edeltävät kuningas Salomonia, Melkisedekia ja jopa Ilmarisen sekä Väinämöisen verilinjaa, jos isäni Jorbokkiin on uskomista. Muistot ja metaforat muinaisista supermiehistä. Mahti on voimakkaampi silloin, kuin fyysisen voiman sijaan uskontoon voiman lähteenä. Haluamme kuninkaan, joka olisi maailmamme keskipiste, Yggdrasin maailmanpuu, rauhan ja turvallisuuden vartija, henkisen ja fyysisen maailman silta. Egyptin faaraut nähtiin Horuksen ruumiillistumana. Faaraut ei pelkästään kutsuttu Horukseksi, vaan Horahaksi, eli taistelevaksi Horukseksi. Auringon noustessa jokainen päivä merkitsi egyptiläisille Hooruksen voittoa. Yön aikana Hoorus oli taistellut ja päihittänyt pimeyden tyfonin. Aamun koetteessa hän laskeutuu taivaasta istumaan valtaistuimelleen ja tuo valon kansalleen. Tämän riitin faaraa teki päivittäin kansansa vuoksi. Ihan pienenä sivuseikkana, Näiden myyttien takia näemme kuninkaissa niin paljon energiaa liittyvää symboliikkaa. Auringon säde tai saaman nisku. Muinaiset kuninkaamme olivat taivaan isestä polveutuvia lapsia. Esimerkiksi meidän pohjolaisten kuninkaat polveutuivat Odinista tai Tyristä. Kuninkaan rooli on olla oikeuden ja rauhan ylläpitäjä. Tämän takia Donald J. Trump on niin suosittu monessa maassa. Hän edustaa sitä niin sanottua tolkun ihmisen haluamaa oikeuden ja järjestyksen maailmaa. Tähän mennessä koko elämäni aikana Amerikan presidentit ovat vain aiheuttaneet sotia tavalla tai toisella. Viimein bisnesmiehen astuessa länsimäiden suurimmaksi johtajaksi, rupesimme näkemään tuloksia maailmanrauhan eteen. Johtajiemme kuuluukin pitää pyörä pyörimässä. Hän on maan elinvoima joka ylläpitää kansaa ja yhtenäisyyttä. Kuningas ottaa roolin pappina, Jumalana tai Jumalan lapsena. Hän on elämääkin suurempi idea, jota kuuluu ylläpitää. Tämä voi myös kääntyä kuningasta vastaan, kuten Paulella käy. Universumin kuninkaana hänen jihad jättää jälkeensä 61 miljardin ihmisen kuoleman, satojen planeettojen valloittamisen ja useamman kymmenen uskonnon käännyttämisen. Jessica, tuo Linnunradan, <laughs> ei niin neitsyt Maria, käsittelee uskonnollisen johtajan ja hallinnon vaarallista yhdistelmää. Hallinto ei voi olla uskonnollista ja tietoista samanaikaisesti. Uskonnollinen kokemus vaatii spontaanisuutta, jonka lait väistämättä lannistavat, eikä ilman lakeja voi hallita. Loppujen lopuksi lakien täytyy astua moraalin tilalle, omatunnon tilalle, jopa sen uskonnonkin tilalle, jonka luulette maailmaa hallitsevan. Pyhien rituaalien täytyy kasvaa ylistyksestä ja pyhyyden kaipauksesta, jotka muovaavat selkeän moraalin. Toisaalta hallinto taas on kulttuurin organismi, erityisen altis epäilylle, kysymykselle ja riitelylle. Näen sen päivän olevan tulossa, jona seremonioiden on astuttava uskon sijaan ja symbolismin moraalin sijaan. Näin sanoi neiti Jessica. Lait luovat systeemin, joista valtiot syntyvät. Lakien avulla valtiossa tulee valtava, hierarkkinen ja pysyvä. Perinteisen valtion tehtävän saada ihminen keskittämään energian itseensä. Materialismilla ei ole paikkaa vahvassa yhteiskunnassa, vain rappeutuvalla valtiolla. Fremenit elivät aiemmin villeinä mutta ovat nyt uuden maailman herrakansaa, jotka hemmottelevat itsensä pilalle ylemmän elintasonsa myötä. Atreudukset halusivat tuoda helpotusta ja turvaa, mutta lopulta onnistuivat vain luomaan itsekeskeisiä ja hemmoteltuja fanaatikkoja. Hmm, <hierrallinen> kuulostaako mitenkään tutulta? Katsomme nykyisiä johtajamme halveksuvasti, mutta harva meistä uskaltaa katsoa omaan napaansa. Paulin tehtävän on ohjata ihmiskunta suuremmaksi kuin mitä he tänään ovat. Kultainen tie. Se on Paulin visio ja elämäntehtävä. Luoda yhteiskunta, jossa ihmiset olisivat valmiina nostamaan itsensä ja jättämään taaksensa synnit. Tämän takia hän ei estänyt jihadia. Hänen jalosuunnitelmansa vaati hintansa. Uskonto voittaa aina lopulta, koska se on osa biologiaamme. Emme tule koskaan tietämään, miksi rukoilemme, mutta emme voi auttaa sitä, että haluamme rukoilla. Lainatakseni Platoa on joko filosofian tultava kuninkaiksi, tai sitten niiden, joita me nyt sanomme kuninkaiksi ja hallitsijoiksi, on ryhdyttävä toden teolla ja vakavasti harrastamaan filosofiaa. Mitä lukija voi oppia tämän lukukokemuksen myötä? Koen mahdottomuus pelkästään mahdollisuutena ja voit saavuttaa suuruuksia. Mutta jos haluat lukia filosofi kuninkaista, niin mieluummin suosittelisin kaikkia lukemaan Markus Aureliuksen Itselleni. Itselleni on yhtä tervetullutta luettavaa kuin Vesi kuivan matkan jälkeen. Aurelius tarjoaa lukijalle enemmän kuin Dyynin Messias. Dynin Messias olisi voinut olla tieteiskirja, jossa voisimme käsitellä nykymaailman keisareita, kuten Hallaahoa, Orbania, Bolsonaroa tai Trumpia. Ihmisten sivilisaatiot voivat kehittyä vaikka kuinka erikoisiksi. Ihminen pystyy kehittämään elämää ja yhteiskuntaa miten hyvänsä, luoda monimutkaisen koneen ja yhteenliittymän, Aina sattuu yksinäisille vallanpitäjille hetkiä, joina ihmiskunnan kohtalo tai peräti sen tulevaisuus on yksinäisten ihmisten, jota yksinäisten päätösten varassa. Mekin olemme unohtamassa demokratian ja pistämässä tulevaisuutemme muutamien ihmisten varaan. Lainatakseni Zen sunni filosofista mietettä, puhtaaksi huurottu mieli tekee päätöksiä tuntematta kaikkia tekijöitä ja ilman syytä ja seurausta. Kirjan teema on herkullinen tämänhetkiseen maailmantilanteeseen, mutta tarinan kerronnaltaan liian tylsä. Ainoa oppi, minkä kirjasta voi ottaa, on olla pereksi antamaton oman elämänsä päätöksien kanssa. Asianhan voi nähdä näin. Haluatko laihduttaa? Seuraa syöntiäsi, kirjanne ylös ja kuntoile päivittäin. Pidä kiinni suunnitelmastasi ja toimi. Haluatko rikastua? Sijoita joka palkkakuitistasi pieni siivu ja opi ymmärtämään, miten korkoa korolle toimii. Haluatko tulla hyväksi jossakin? Tee sitä joka päivä, vaikka se olisi kuinka vaikeaa. Nykymaailman ihmiset ovat niin kärsimättömiä, että he luovuttavat ennen kuin ehtivät keksiä ensimmäistäkään tekosyytä. Wow! Näin syvällistä jaloa tekstiä sain irti Dynin Messiasta. <laughs> ah, siis lukekaa mieluummin itselleni ja ryhtykää oman elämänne suvereeneiksi.